liikkeelle. Sieltä taisi Härski pistää tuolla vähän. Tämmöstä iskuria, mikä tässä on vihreässä ropossa, niin se kutsutaan vaakaspinnaksi. Se on tehnyt selvää vastustajan laitteen. Ja siellä ne liikkuu. Osat vähän lentelee, kuuluu tähän lajiin. Oi, siitä voi antaa kyllä aplodit. Kello 7. Elikkä Härski lensi ulos, niin siitä sai Raivo 1 pisteen. No niin, Härski on sen verran huonossa hapessa, että Härski luovutti ja Raivo voitti tämän ensimmäisen erän. Seuraavaksi